Muistakaa, että pitää sitten voittaa ylipäällikön aikaa, ettei paineita. Kyllä. Ja liian kova ei lähetä, koska silloin menee heti hapoille. 10 sekuntia aikaa. Halo! Ei lähetä kovaa. Hei, nyt torstai! Risteys. Joo, se on tämä risteys tässä. Hei, jos on haluaa keventää, mä vaan ottaa. Toista vielä vahvuus. 18+1. Ensinnäkin onnistunut 2.55. Eli se on meidän maratonaika. Sen jälkeen. Joo, se oli todella hyvin vedetty koko ajan. Kunto! Kova! Sissi! Paras! Henkki! Hyvä! Kunto! Kova! Sissi! Paras! 1, 2, 3. Sissi! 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 Kiitos palveluksesta ihan kaikille tässä näin. Arvostetaan kovasti ja toivottavasti tää on hyvä elämys teille. Nyt on kirkkis tehty ja nyt on aika juhlivaa. Saa syödä pizzaa. Noniin, moikka! Kiitos.